Euroopan ensimmäinen moottoritie valmistui vuonna 1924 Milanon ja Varesen välillä. Italian autostradat, samoihin aikoihin Saksaan syntyneet autobaanat ja Yhdysvaltojen parkwayt edustivatkin aikansa edistyksellisintä tierakentamista. Samaan aikaan Suomessa kuljetaan vielä pääosin hevospelillä pölyäviä kyläraitteja pitkin. Vaikka maamme olikin kaukana moottoriliikenteen edelläkävijämaista, kehitystä toki tapahtui. Kun esimerkiksi vuonna 1922 Suomessa tilastoitiin olevan alle 3000 ajoneuvoa, seuraavan vuosikymmenen loppuun mennessä määrä oli jo 20-kertaistunut. Ykköstietä alettiin pian toden teolla muuttaa valtatiestä moottoritieksi pääkaupungin suunnasta alkaen. Eri vaihtoehtojen jälkeen tie päätettiin linjata Tarvosta Kauniaisten eteläpuolitse Espoon Gumbööleen, nykyisen Kehä kolmosen tienoille. Vuonna 1956 alkanut Tarvon moottoritien rakennustyö eritasoliittymineen sekä yli- ja alikulkusiltoineen on oivallinen esimerkki aikakauden geometrisesta tiesuunnittelusta. Aiempaa suurempia pyöristyssäteitä ja optillisen johdatuksen periaatetta hyödyntäen pystyttiin parantamaan liikenneturvallisuutta, samalla kun huomioitiin ulkonäköseikat ja luonto. Aikakaudelle oli ominaista jopa utopistisia piirteitä saanut kehitysoptimismi. Väestötieteilijät esimerkiksi arvioivat Turun väkiluvun saavuttavan vuosituhannen vaihteeseen mennessä 4 miljoonan rajan. Yksityisautoilun kaikkivoipaisuuteen uskottiin kritiikittä. Suomi muuttui nopeasti kaskimaista korkean teknologian valtioksi. Samalla siirryttiin niin henkisesti kuin konkreettisesti kohti länttä, osaksi Eurooppaa. '70-luvun alussa moottoriteiden rakentaminen kuitenkin pysähtyi. Taustalla oli maailmanlaajuinen öljykriisi, joka hidasti talouskasvua, kiihdytti inflaatiota, kohotti polttoaineiden ja tien pintamateriaalien hintoja ja muutti näkemyksiä liikenteen kehittämisestä pessimistisempään suuntaan. Samalla tyssäsi joutuisasti edennyt Helsinki-Turku-moottoritiehanke. Turun ja Helsingin välisen moottoritien valmistuminen lisää liikenneturvallisuutta, lyhentää matka-aikaa ja helpottaa tavarankuljetuksen haasteita. Se yhdistää toisiinsa paitsi Suomen nykyisen ja entisen pääkaupungin, ihmiset ja tavarat, myös sodan jälkeisen jälleenrakennushengen ja 2000-luvun teknologiset ratkaisut. Osana Eurooppa-tie 18, Ykköstie on Suomen kansainvälisin moottoritie.